Tyttökaveri on aika komia. Tää tulee äpällä aihe. Friteerattu kana. Yeah! What a beat, man. Yeah! Sko! Kana, man. Kana, man. Cocaine. Kana, man. Miksei Suomessa oo KFC? Haluun syödä kanaa silloin kun polta weed. Mutta Tampeelsa siipi. Yeah! Siipi veikkoist, sitten metsin niidi. Punnast kastiket, baby on sun päällä, man. Punnast kastiket, valu halu välis, man. Punnast kastiket, halu nuolla päätäs mene kana. Tuli meille himatila sinne täältä, man. Ei näytä siltä päälle päin. Pajafella freestylaa oikeesti nää jäbät tekemään. Shit, mä oon tullut tänne